Niin, hyvää huomenta kaikille. Aloitellaan päivän ohjelmaa. Mun nimi on Miikka Lintusaari. Tulen tuolta Ideal PLM:ltä ja vastaan tuosta SolidEdge-liiketoiminnasta täällä Suomessa. Ideal PLM on vuodesta 1992 toiminut täällä PLM-alueella ja on varmasti jollakin tavalla suomalainen uranuurtaja. Synkronousteknologia on yksi niitä tärkeimpiä asioita, minkä takia tänä päivänä SolidEdge myy erittäin hyvin. Se on yksi niitä tärkeimpiä ominaisuuksia, mitä itse asiassa kilpailijakädeillä tänä päivänä ei edelleenkään ole tuossa mittakaavassa lähellekään tarjolla. Ja edelleen synkronoustekniikan ansiosta SolidEdge on täysin yhteensopiva kaikkien muiden kädien kanssa. Steppi-mallin voit esimerkiksi ottaa mistä tahansa muusta CAD-järjestelmästä ja täysin vapaasti muokata sitä SolidEdge-järjestelmässä, kuten SolidEdgen omaa mallia. Otetaan sitä vielä tämä yksi palkki pois, kun se moottori pitää tulla läpi. Ja liftin kanssa valitaan vaan tuo viiva pois, niin saadaan siihen avonainen rakenne. Tämän tuotteen avulla pystytäänkin viemään tätä prosessia eteenpäin niin, että myyjä, jälleenmyyjä, jossakin erikoisskenaariossa ihan suoraan loppuasiakaskin itse parametroi, minkälaisen kappaleen, minkälaisen mallin hän haluaa. Mustan reunuksen ja sitten kun tästä on lattiamateriaali, otetaan värit päälle siihen ja pallonteko, niin säästää huomattavasti niitä välivaiheita, ettei tarvitse tästä profiilia ja pyöräyttää sitä 360 ja sitten lisätä siihen materiaalia tai poistaa sillä jotain. Ja sitten jos tuosta levitysvuosta nyt katsoo vielä sen verran, että meillä on tästä penkin päällinen, niin myös sillä voidaan katsoa minkä verran menee kangasta, niin saa meidän verhoilijakin sitten oikein määrän leikattu heti, ei mene milliäkään hukkaan. Meillä on tällainen Idealilla tällainen pieni projekti, josta tullaan enemmän kertomaan tuolla teknologiapäivillä tammikuun lopulla. Ja se on tosiaan tällainen formulatyyppinen ajoneuvo, joka valmistetaan oikeasti. Tämä on noin 4 metriä pitkä, 1,8 metriä leviä, metrin korkea. Ja siellä on käytetty suunnittelu SolidEdgeä, TEMiä, NX:ää, Nastrania, NX-Flowta. Moottori on 1,3 litrainen 16 venttiilinen rivi 4. Sieltä otetaan tehoa noin 550-600 hevosvoimaa, 12 500 kierrosta minuutissa. Tässä olisi nyt esityksen tarkoituksena kertoa 3D-tulostuksesta, sen tuomista hyödyistä tässä tuotekehityksessä. Sitten käydään vähän läpi, että mitä voidaan 3D-tulostaa ja kuinka ne laitteet ja minkälaisia laitteita on olemassa. 3D-malli on se, mikä pitää olla tässä 3D-tulostuksessa. Ennemmin ei voida lähteä mitään tulostamaan ennen kuin siitä on 3D-malli. Ja sitten kun malli on luotu, se tallennetaan STL-tiedostomuotoon. Se on hyvin yleinen täällä mallinnusmaailmassa. Siirretään tänne tulostusohjelmaan, jossa voidaan sitten määrittää sille kappaleelle haluttu materiaali teknologian rajoitteiden mukaisesti. Minä ja edustamani yrityksen muut osallistujat sekä Idealin kumppanit Citrus Solution ja Minifactory, kiitos teille osallistumisesta ja työpanoksesta ja kiitos kuulijoille.